Hyvä. Joo, eli meillä onkin seuraava puhuja, eli Pispa Maija, tässä vieressäni, livenä. Terve. Terve. Mitä kuuluu? Kiitos. Olosuhteisiin nähden ihan hyvää. No niin, se on hienoa, se on hienoa. Ja Maija, sulla on aiheena ja tarkoitus sitten sukeltaa tarkemmin tuonne juridiikan puolelle ja näistä sopimusoikeuden perusteista. Että niistä Elinakin tuossa jo mainitsi, että siellä on sitten on tärkeä osa tätä varautumista on sitten katsoa, että siellä on paperit ja kaikki kunnossa. Mutta jos mä annan sulle puheenvuoron tuossa sitten saman tien, ja Tässä laitetaanko se esitys jakoon saman tien? mielellään laitetaan sekin jakoon, niin on vähän mullekin muistin tueksi. Yes. Nytkö näyttäisi siltä, että esitys näkyy muille? Ja, joo. Hyvä. Eli sopimusoikeuden perusteet, mitä jokaisen viljelijän olisi hyvä tietää sopimusoikeudesta ja perheoikeudelliset sopimukset, tarvitaanko testamentti, mikä on edunvalvontavaltuutus ja tuntiaikaa päivän juttuihin. Että ehkä mennään vähän tahdilla, mutta niin, ja voi olla, että ihan jokaista diaa, jonka tässä on, niin en mitenkään kauhean yksityiskohtaisesti käy läpi, että ehkä nyt keskityn sitten joihinkin asioihin, jotka tässä viime aikoina on noussut vähän niin kuin tapetille. Eli kun on tässä nyt ihan näiden viimeisen kuukauden tapahtumien aikana niin puhunut viljelijöiden kanssa, niin on kyllä noussut niin kuin esiin paljon sellaisia asioita, että ihan ei sopimusta tehdessään aina viljelijä välttämättä ole niin kuin osannut ollenkaan olla niin mielikuvituksellinen kuin olisi pitänyt olla. Ja sen takia ehkä nyt puhutaan sitten vähän enemmän tuon niin kuin niistä sopimussuhteen semmoisista ongelmakohdista tai sellaisista, joita pitäisi niin kuin miettiä vähän tarkemmin. Mutta siis yleisesti ottaen, kun sopimusoikeudesta puhutaan, niin siis puhutaan kaikista sellaisista sopimuksista, joita voi tehdä yksityishenkilöt, yritykset, yhdistykset tai muut mahdolliset tahot keskenään, joilla yleensä on jonkinlainen taloudellinen arvo ja joissa osapuolten keskinäinen tahto yhdistyy. Lainsäädäntö on kohtuullisen vähän tästä, eli aika tärkeä oikeuslähde siinä sitten on tapaoikeus ja se, että miten vastaavia riitoja tai sopimuserimielisyyksiä on aiemmin sovittu. Ja lopulta ehkä sitäkään ei ihan valtavasti ole, koska yllättävän tai aika usein sopimukset ja sopimusriidat kuitenkin lopulta niin ratkaistaan neuvottelemalla. Ja sopimusoikeuden ihan sen perustavaa laatua oleva johtoajatus on sopimusvapaus. Eli jokaisella on oikeus tehdä haluamansa sisältöinen sopimus haluamansa osapuolen kanssa. Ja tämä nyt sitten ihan alle viivaten, koska tavallaan niin kuin jokaisella on myöskin oikeus tehdä omalta kannaltaan harvinaisen huono sopimus. Ja kun sen sopimuksen on tehnyt, niin sitten ei kauhean paljon voi jälkikäteen itkeä sitä, että en ymmärtänyt tai en tiennyt, vaan tavallaan ihmisellä on aina myöskin velvollisuus ottaa selvää siitä, että minkälaisia seurauksia siitä sopimuksesta on omalle toiminnalle ja tuotannolle ja kaikelle muulle. Ja tästäpä syystä sen sopimuksen sisällöllinen laatu on se, johon pitäisi todella paljon kiinnittää huomioon, koska se ennaltaehkäisee paljolti sen sopimuksen tulkintaerimielisyyksiä ja myöskin sitten niitä ei-toivottuja lopputuloksia. Eli aina kun pistää nimensä siihen sopimukseen, niin sitä pitäisi todellakin lukea ja tarkastaa asioita ja kysyä, olenko ymmärtänyt tämän asian oikein ja ehkä myöskin niin kuin ehdottaa mahdollisia muutoksia, jos näyttää siltä, että joku sanamuoto esimerkiksi aiheuttaa mahdollisesti jatkossa tulkintaepäselvyyksiä. Ja tämän sopimusvapauden vastapainona meillä on sitten se, että sopimukset pääsääntöisesti on Suomessa sitovia
Yleisesti ne tärkeimmät sopimustyypit on vakiomuotoisia sopimuksia, joita aika paljolti on. Kaikki sellaiset sopimukset esimerkiksi, joita niin kuin isot yritykset tekee kuluttajien kanssa. Esimerkiksi monet niin kuin vakuutussopimukset on yleensä vakiosopimuksia. Ja aika paljolti maataloudessa myöskin niin kuin, teollisuuden kanssa tehtävät tuotantosopimukset on näitä vakiosopimuksia. Ja sitten on vapaat sopimukset, joiden sisällön käytännössä sopijaosapuolet siinä sopimusta tehdessään sitten määrittelee. Sitten esimerkiksi niin kuin työsopimukset, kiinteistön kauppasopimukset on sellaisia, joita tavallista enemmän määrittelee myöskin sitten sisältöön niin laki. Ja varsinkin kiinteistön kaupassa on ihan selkeät muotovaatimukset. Erilaisia vuokra- ja kauppasopimuksia, kuljetus- ja toimitussopimuksia, urakkasopimuksia, vaikka mitä. Ja mitä enemmän meillä nykyään sitten on, niin kaikennäköisiä liikesuhteita ja ne on monimutkaisempia. Maatilatkin, kun on aina vaan isompia, niin välttämättä ei enää esimerkiksi kaikkia sopijaosapuolia tunneta ollenkaan sillä tavalla kuin aikaisemmin. Sitten myöskin kaikki yhteiskunnan asenteiden muutokset ja semmoiset, niin kyllä lisää sitä tarvetta siihen, että sopimukset oikeasti tehdään myöskin kirjallisesti. No, käytännössä sopimuksen syntytavoista kauppalain mukainen sopimus syntyy tällä tarjousvastausmekanismilla, mutta sitten aika usein sopimukset muodostuu neuvottelutuloksena, eli osapuolet käyvät läpi neuvottelut, joiden pohjalta tehdään sitten se paperi, jossa sitten on kirjattuna se osapuolten yhteinen tahto. Vakiintunut tapa toimia voi myöskin olla tapa, joka synnyttää sopimuksen, että jos pitkiä aikoja on vaikka esimerkiksi kahden tilan välillä tietyt toimintatavat ollut sellaiset, että toinen hoitaa jotkut jutut ja toinen toiset, niin siitä irtaantuminen yhtäkkiä, niin kuin, että ei vaan enää teekään, niin ei välttämättä ihan sinällään onnistu, että se vakiintunut tapa voi olla myöskin semmoinen, joka oikeudessa pätee. Toki asia on niin, että useinhan tällaisia ei sitten välttämättä lähdetä oikeusteitse ratkoon, vaan sitten jäädään nuoleen haavoja. Sitten myöskin hiljainen sopimus voi olla, eli tavallaan semmoinen, että kun osapuolet on riittävän kauan toimineet tietyllä tavalla, niin sitten ei voida todeta enää jälkikäteen, että ei meillä tästä mitään sopimusta ollut. Että jos esimerkiksi toinen on vuosia toimittanut jotakin ja toinen on siitä aina maksanut kiltisti, niin sitten voidaan katsoa, että heillä on siihen sopimus syntynyt. Mutta silloin esimerkiksi just sen määrittely, että minkä sisältöinen se sopimus tarkalleen ottaen oli, niin voi olla pikkusen vaikeaa. Mutta myös esimerkiksi työsuhteissa voi syntyä myöskin tällaisella tavalla sopimusta. Jos joku vaan käy vaikka sinun tilallasi töissä ja tekee tiettyjä asioita, niin siihen ei voi, ja sinä olet hänelle myöskin maksanut siitä aina jotakin palkkaa, niin sitten ei voi todeta jälkikäteen, että no en minä ole mitään työsopimusta tämän kanssa tehnyt, että olkoon tulematta, vaan tavallaan se tapa toimia sillä tavalla on synnyttänyt sitten jo sopimuksen. Mutta lähtökohta siis kauppalain mukaan on se, että sopimus syntyy siitä, kun joku tekee tarjouksen ja siitä tarjoukseen annetaan hyväksyvä vastaus. Ja useinhan tässä lähdetään liikkeelle siitä, että ensin pyydetään tarjousta. Ja tarjous on sitova samoin kuin se, että siihen on annettu se hyväksyvä vastaus. Ja tämä on nyt taas se kohta, jossa niin kun pitää korostaa sitä, että luetaan oikeasti ne sopimukset, että sitä vastausta siihen tarjoukseen ei kannata antaa sillain, että on lukassut sähköpostin ylimalkaisesti läpi ja sitten laittanut sen vastauksen, että juu, hyväksyn tämän, ja sitten seuraavana päivänä rupeakin lukee vähän paremmin ja toteaa, että no ei hitto, täällähän olikin tällaista, niin siinä kohtaa on enää turha peruuttaa tavallaan. Ja se hyväksyvä vastaus voi siis olla kirjallinen tai suullinen, ja se voi olla myös niin sanotusti hiljainen. Tämmöisiä nyt voisi olla esimerkiksi semmoiset, jossa vaikka joku tilaussopimus jatkuu, jos ei muuta
sanota, tai että teille tulee ilmoitus, että tämmöiset ja tämmöiset sopimusehdot muuttuu, ja jos haluat, jos niin kun et hyväksy niitä, niin ole yhteydessä, mutta mikäli hyväksyt, niin sinun ei tarvitse tehdä mitään. Niin kun et tee mitään, niin se on tavallaan se hiljainen tapa hyväksyä sopimus. Ja sitovasti tarjouksen voi peruuttaa vaan, mikäli toinen osapuoli ei ole saanut sitä vielä tietoonsa. Jos vaikka laitoit sähköpostilla tarjouksen ja sitten saman tien huomaat, että tuossahan tulikin vaikka pilkkuvirhe johonkin hintaan, niin siinä kohtaa, tai että unohdin siitä hinnasta tämmöisen asian, niin sitten saman tien laitat perään, että äsken lähettämäni tarjous oli virheellinen ja väärä ja että peruutan sen, niin silloin voidaan lähteä ajatuksesta, että se vastapuoli ei ollut vielä ehtinyt sitä lukea ja hyväksyä. Mutta siinä siis on oltava koko lailla nopea. Tai olet lähettänyt vaikka kirjeellä sen tarjouksen ja sitten laitat sähköpostia perään, että tarjous, jonka saat kohti, niin tulevina päivinä kirjeellä ei ole voimassa, niin siinä tapauksessa voidaan ajatella, että sitten se peruuttaminen onnistuu. Tarjous voi olla määräaikainen ja usein se hyvä olisikin tehdä määräaikaiseksi ja sitten se voidaan hyväksyä tai hylätä tai sitten voidaan antaa ehdollinen vastaus ja ehdollinen vastaus on sitten käytännössä sopimusoikeuden perusteella uusi tarjous. No, siitä sopimusvapaudesta. Se tarkoittaa siis sitä, että on vapaus tehdä tai olla tekemättä sopimusta. On vapaus valita, kenen kanssa sen sopimuksen tekee ja päättää sen sopimuksen tyypistä, päättää sopimuksen muodosta ja siitä, missä järjestyksessä se sopimus tehdään. On vapaus päättää sopimuksen sisällöstä ja sen irtisanomisesta. Ja myöskin siitä, että miten sen sopimuksesta mahdollista aiheutuvat riidat ratkaistaan. Nyt tässä tietysti on sitten hyvä kysyä, että esimerkiksi jos niin kuin mietitään maatiloja ja kauppakumppaneita, jotka on usein aika isoja teollisuusyrityksiä, niin että kuinka paljon esimerkiksi sinne sopimuksen niin kuin sisältöön voidaan sitten oikeasti niitä muutoksia tehdä. Mutta siinäkin kohtaa tietysti voi päättää olla tekemättä sen sopimuksen. Mutta myöskin tähän on hyvä alleviivata sitä, että vaikka nämä onkin tämmöisiä vakiomuotoisia sopimuksia usein, niin se ei tarkoita sitä, etteikö sinne voisi myöskin neuvotella muutoksia. Eli ei pidä liikaa tuudittautua sellaiseen ajatukseen, että koska vaikkapa nyt niin kuin meijerillä X tai lihatalolla Y on tietynlaiset sopimukset, niin minun niin kuin vapauteni rajoittuu vaan siihen, että minä joko hyväksyn tai en hyväksy niitä sopimusehtoja ja etsin sitten toisen sopimuskumppanin, vaan sinne on mahdollista myöskin neuvotella sitä sisältöä. Helposti varmaan saa sen tyyppisen vastauksen, että tällaisia nämä nyt meillä on ja tällaisia kaikki muutkin tekee, mutta silti aina pitää käyttää myöskin niin kuin hyväkseen mahdollisuus siihen, että sitä neuvottelua voi käydä. Kannattaa toki sitten miettiä tarkkaan, että minkä tyyppisiä ehtoja tekee, että ei vahingossa neuvottele sellaista tulosta, joka olisikin lopulta itselle haitallinen. Mutta esimerkki voi olla semmoinen, että esimerkiksi on sitoutunut tuottamaan niin vaikka nyt naudanlihaa tai sianlihaa lihatalolle X. Ja sopimukseen voi laittaa myöskin tilalla, vaikka harjoitetaan jonkun verran suoramyyntiä, niin sen voi laittaa siihen sopimukseen myös, että tuottajalla on oikeus myydä myöskin toiselle. Ja vaikka esimerkiksi niin, että tuottajalla on oikeus myydä toiselle mikäli niin kuin parempaan hintaan, mutta että hänellä on myöskin niin kuin velvollisuus sitten tämän sopijaosapuolen kanssa niin kuin antaa näille mahdollisuus siihen niin kuin ostaa sillä samalla hinnalla. Ja jos nämä sitten päättävät sillä vaikkapa korkeammalla hinnalla sitten niin ostaa, niin siinä tapauksessa sitten on velvollisuus myydä tälle sopijaosapuolelle.
Tai voi olla niin, että ei tarvitse saattaa sen sopijaosapuolen tietoon mitään siitä, millä hinnalla muualle myy, vaan että on vaan pidättänyt oikeuden myydä myöskin muille sopijaosapuolille. Sitten samoin esimerkiksi sopimusten irtisanomisaikoja kannattaa ehkä vähän katsoa siinä kohtaa, kun sitä sopimusta tekee, että onko se sellainen, että esimerkiksi niin kuin tilanteessa, jossa sopimus muuttuukin epäedulliseksi, niin kuinka kauan se sopimus minua sitoo. Ja tästä oikeastaan vähän enemmän tuossa, kun puhutaan vielä enemmän näistä irtisanomisperusteista. Sopimusvapauden rajoissa käytännössä, niin ihan Visan täytyy korjata kameraa, kun multa jää puolipäätä pois, kun mä vaihdoinkin. Niin, sopimusvapaudessa niin kun niin, sopimusvapauden rajoissa on tiettyjä kuitenkin niin, että ihan mitä tahansa ei voida ajatella, että koska sopimuksessa luki, niin sitten se sua vaan sitoo. Että jos sopimusehto on ilmeisen kohtuuton, niin silloin niin voidaan ajatella, että se ehto ei ole pätevä. Mutta tässä esimerkiksi taas se, että vaikka se sopimus esimerkiksi muuttuisi osapuolelle vähän niin kuin suotuisaksi, niin se ei tee siitä vielä välttämättä kohtuutonta. Kohtuuttomuus voi olla enemmän sen tyyppistä, että ei voida vaatia, että nyt ihan henkesi kaupalla tai että sopimuksen täyttäminen saattaisi sinut niin kuin asemaan, jossa niin kuin voidaan jo ajatella, että sitten se muuttuu se sopimus esimerkiksi ihan kiskonnaksi. No sitten toinen on osapuolten oikeustoimikelpoisuus. Ajatellaan esimerkiksi tilannetta, että siis kaksi viljelijää tekee sopimuksen, niin jos toisella olisikin jotain sen tyyppistä, että siellä on vaikka hänellä edunvalvoja, niin silloin se on se edunvalvoja, joka niin kuin tekee sen sopimuksen. Riippuen siitä toki, minkä tyyppinen asia ja mitä edunvalvontaan kuuluu. Ehkä myöskin tilanteessa, että sopija osapuoli asetetaankin konkurssiin, niin tulee mieleen, että onko se enää kelvollinen tekemään sopimuksia. Sopimukset eivät saa olla lain eikä hyvien tapojen vastaisia. Ja esimerkiksi kiinteistökaupassa on se sopimuksen määrämuotoisuus. No sitten oikeuskäytännöstä tulee käytännössä nämä rajat, että mitä on semmoinen hyvien tapojen vastaisuus tai millaisia ovat sellaiset kohtuuttomat sopimusehdot, joita niin kuin voidaan ajatella. Mutta että aina hyvä olisi pohtia jo siinä sopimusta tehdessään, että onko tämän sopimuksen sisältö sellainen, että kaikissa tilanteissa pystyn sen sopimuksen täyttämään vai voiko se muodostua mulle sillä tavalla kohtuuttomaksi, että se ei ole mulle enää edullinen, mutta kuitenkaan edelleenkään se ei oikeuta sen sopimuksen purkamiseen. No sitten joissain asioissa sopimuksessa on puhutaan heikomman suojasta, mutta tällaiset käytännössä on sen tyyppisiä, kuten työsopimukset, jossa niin kun ajatellaan, että siellä on yksilö siellä takana, eikä yritys. Ja maanviljelijä ei tässä tapauksessa useinkaan ole se yksilö, vaan siitä huolimatta, että tämä koko ero ja painoarvo voi olla hyvin erityyppinen sopijaosapuolten välillä, niin silti ajatellaan, että siinä on kaksi yritystä. Meniköhän tämä diaesitys nyt jumiin? Ihan niin kuin olisi mennyt. Ootas nyt, jes. Juu. No, siitä, että kun äsken sanoin siitä, että niitä sopimusehtoja todella kannattaa miettiä. Maataloudessa on aika kauan eletty sellaisessa tilanteessa, että jotenkin niin kuin ne on ollut ne sopimukset viljelijälle tietyllä lailla aika edullisia ja ainakin sikäli, että tavallaan aika paljolti
esimerkiksi laatupoikkeamia hyväksytty, mutta että ja toisaalta semmoinen tietyn tyyppinen varmuus siitä, että kun minä tuotan asiaa X, niin se niin kuin minä saan sen aina kaupaksi. Kannattavuuden suhteen on ollut pitkään tietysti vähän niin ja näin, mutta aina enemmän nyt niin kuin mennään siihen suuntaan, että sen kannattavuuden takia niin kuin ne sopimusehdot voi ruveta muodostumaan pikkuhiljaa jo aika rasittaviksikin. Sopimus sitoo osapuolia niin kauan kuin se on voimassa ja sitä ei voi yksipuolisesti muuttaa. Käytännössähän usein tilanteet on vähän sen oloisia kuin niitä yksipuolisesti muutettaisiin. Mutta silloinkaan kyse ei ole suorastaan siitä, vaan siitä, että sopijaosapuolella, jos sopimusehtoja oleellisesti muutetaan, niin on oikeus irtisanoa se sopimus. Toki paljolti sitten on tilanteita, että niitä on vähän vaikea siinä kohtaa irtisanoa, jos esimerkiksi ajatellaan, että on navetta täynnä elukoita ja johonkin se maito täytyisi saada, taikka sitten ne teuraat tai niin edespäin. Että tavallaan usein ne tilanteet voi muodostua käytännössä vähän sellaisiksi ota tai jätä tilanteeksi. Osapuolilla on oikeus pakottaa toinen osapuoli täyttämään sopimus esimerkiksi niin kuin ulosoton kautta. Toki tämä on sellainen asia, jota varmaan nyt näissä maatalouden sopimuksissa aika paljolti niin kuin siellä niin kuin on sisäänrakennettuna se ymmärrys siitä, että se tuotanto ei aina välttämättä toimi ihan niin kuin ajateltiin, ja esimerkiksi sääolosuhteet on asioita, joihin ei voi vaikuttaa. Sopimusrikkomus johtaa usein vahingonkorvausvelvollisuuteen, ja niistä pätemättömyyden ehdoista, niin sen tyyppinen kohtuuton ehto, jota ei niin kuin mitenkään voi sovitella, voi olla tämmöinen pätemättömyyden ehto. Pakottaminen tai kiskonta, petollinen viettely, joka nyt voisi sitten tarkoittaa sitä, että ei ole kerrottu kaikkia sopijaosapuolen olosuhteita ihan oikein. Ja toisen heikkouden hyväksikäyttäminen, ja tämäkin voi olla vähän sitten semmoinen, jossa välillä voidaan niin kuin miettiä sitä, että missä se raja menee, että jos ajatellaan vaikka niin kuin tämän päivän maataloustuotantoa. Kunnianvastainen tai arvoton menettely ja lain ja hyvien tapojen vastaisuus. Ja pätemättömyys sinällään ei vaikuta itsestään, vaan siihen pitää reagoida. Eli tavallaan niin kuin siitä pitää mainita, että jos siihen tämmöiseen pätemättömyyteen ei vetoa, niin sitten se sopimus edelleenkin on voimassa. No sitten ne velvollisuudet, mitä sopimuksesta syntyy, niin tärkein on se osapuolille on se oikeus vaatia sitä sopimuksen täyttämistä. Myyjällä on velvollisuus toimittaa sopimuksen mukainen suoritus ja ostajalla on velvollisuus ottaa suoritus vastaan. Ja tässä nyt esimerkkinä vaikka sen tyyppisiä, joissa niin kuin nyt tällä kohtaa niin kuin tulee mieleen nämä, että kuinka tämä sopimuksen sisältö niin kuin suhteessa sitten näihin velvollisuuksiin maataloudessa muodostuu. Että jos ajatellaan, että esimerkkinä joku muniva kana on niin kuin pitänyt tilata puoli vuotta aikaisemmin, ennen kuin se oikeasti sinne kanalaan saapuu. Ja jos nyt on tilattu se kana vaikka viime vuoden loppupuolella ja se on nyt tässä keväällä saapumassa, niin siihen on aika radikaaleja asioita nyt tapahtunut tällä välillä näissä tuotanto-olosuhteissa. Esimerkiksi energian hinta on muuttunut niin kuin semmoiseksi, että, ja rehujen hinta, että käytännössä niin kuin se voi muuttua jo mahdottomaksi. Ja tässä taas päästään siihen, että kuinka siellä sopimuksessa on sisällössä tämmöiset asiat, että niin kuin, onko mitä mahdollisuuksia vaikka irtautua siitä sopimuksesta, jos rupeaa näyttämään siltä, että tämä ei nyt kerta kaikkiaan ole enää niin kuin millään mittarilla taloudellisesti kannattavaa.
Ja tässä on sitten myöskin sopimuksiin yleensä kuuluu tämmöinen lojaliteettivelvollisuus, jossa osapuolen tulee ottaa huomioon sen vastapuolen etu kohtuullisessa määrin. Eli ajatuksena jälleen tässä se, että siellä esimerkiksi vastapuoli on sitten kasvattanut ne munivat kanat, niin se, että voidaanko niin kuin viikkoa aikaisemmin todeta, että no ei me niitä nyt otetakaan. Kun sitten siellä on niin erä sellaisia eläimiä, jotka johonkin pitäisi saada. Lojaliteettivelvollisuus korostuu erityisesti pitkäaikaisissa sopimuksissa, mutta tämmöisissä voisin sen niin kuin hyvin kuvitella myöskin niin kuin olevan ihan semmoista arkipäivää, että ihan yhtä lailla se, että meillä on tuossa tulossa asiantuntijaksi lounastauon jälkeen Riku Sippo, jolla on broilereita, niin yhtä lailla ajatus just siitä, että jos Riku Sippo on sen broilerierän kasvattanut, niin lojaliteettivelvollisuuteen kuuluu ajatuksena, että sitten se lihatalo, jolle hän niitä kasvattaa, niin myöskin sitten hakee ne. Ja suurin piirtein siihen aikaan, kun on sovittu. No sitten sopimukseen kuuluu ehdottomasti tarkastusvelvollisuus. Mikä tarkoittaa sitä, että suorituksen vastaanottajalla on velvollisuus tarkastaa se suoritus, ja mikäli se ei vastaa sovittua ja siinä on virhe, niin hänen tulee esittää reklamaatio vastapuolelle kohtuullisen ajan kuluessa. Ja tällöin vastapuolelle on annettava mahdollisuus korjata se virhe. Ja se on se ensisijainen asia. Me hirveän helposti niin kuin arkikielessä puhutaan siitä, että sitten se sopimus puretaan. Mutta käytännössä se sopimuksen purku on sitten vasta se viimesijaisempi vaihtoehto. Eli jos se virhe on niin oleellinen, että sitä niin kuin ei korjaamallakaan saada kuntoon sitä asiaa. Ja näitä varmaan nyt on niin kuin aika monilla mielessä esimerkkejä vaikka joiltain rakennustyömailta. Jos ajatellaan, että sinne on vaikka tilattu joku kone, missä on se kohtuullinen aika, jos ajatellaan, että se kone saattaa seistä siellä työmaalla hyvän aikaa ennen kuin sitten sinne saadaan vaikkapa nyt navetta käyttöön ja sitten ihan oikeasti se kone saadaan niin kuin tekemään sitä työtä, jota se sinne on niin kuin hommattu tekemään. Ja siinä kohtaa tulee ilmi, että tämä ei nyt ollutkaan toimikaan niin kuin piti. Pääsääntöisesti näissä tilanteissa varmasti niin kuin sitten virhe korjataan kyllä. Mutta tässä taas tulee niin kuin vastaan se, että mitä on sovittu. Ja sen takia niin kuin näihin pitäisi kiinnittää valtavasti huomioon. Sitten jos tämmöinen tarkastaminen ja reklamointi laiminlyödään, niin se voi evätä tämän oikeuden vahingon korvauksen. Ja tämäkin on asia, jota haluan alleviivata. Että jos ajatellaan, että teille esimerkiksi tulee kevätkylvöille juuri ennen kylvöjen alkamista joku kylvöillä tarvittava kone tai laite, ja sitten toteatte, että no tässä on kyllä vikaa, mutta pakko mennä ja pakko tehdä, niin on ihan ensiarvoisen tärkeää, että ensin ollaan yhteydessä sinne myyjään ja todetaan, että tällainen vika on. Ja sitten vielä sovitaan, että voinko minä siitä viasta huolimatta käyttää sitä. Se, että jos te menette käyttämään sitä konetta siitä huolimatta, että siinä on vikaa, ja se edelleenkin vahingoittuu vaikkapa siinä vielä entistä enemmän, niin tämä voisi taas olla semmoinen, joka evää teiltä oikeuden siihen vahingonkorvaukseen tai siihen sopimuksen purkamiseen. Et siitä viallisen laitteen käytöstä, jos se on, niin kuin käyttö on sen ajankohdan takia niin kuin välttämätöntä, niin pitää sitten aina vielä erikseen sopia. Ja mieluiten kirjallisesti, ettei se mene niin, että myyntimies hädissään sanoo puhelimessa jotakin taikka että sitten niinku jälkikäteen ei pystytäkään tarkistamaan, että mitä se tarkalleen ottaen sanoo. Kun puhutaan sopimusrikkomuksista, niin tarkoitetaan tilannetta, että osapuoli ei täytä sopimuksessa hänelle asetettua velvollisuutta. Esimerkiksi tämä on pannut esimerkkinä, että toimittaa tietynlaatuista rehua tiettyyn ajankohtaan mennessä, mutta yhtä hyvin ajatellaan, vaikka nyt taas käytin äsken Riku Sippoa esimerkkinä, niin käytän taas sitä, että jos hän rakentaa uuden broilerihallin ja hän on sopinut, että sinne tulee broilerit päivänä X ja sitten halli on valmis ja broilereita ei näy eikä kuulu ja se siinä seisoo vaikka useamman kuukauden tyhjillään, kun ei niitä tullutkaan, niin tässä kohtaa niin kuin voidaan ajatella, että on tehty sopimusrikkomus, jos oli sovittu, että ne broilerit tiettynä päivänä siellä on.
Ja sopimusrikkomuksesta seuraa sellaista, että siinä se vastapuoli voi vaatia sitä suoritusta tai se voi pidättyä omasta suorituksestaan. Esimerkiksi luonnollisesti voisi ajatella, että ei tarvitse maksaa tuotetta, jota ei saanut, mutta se ei välttämättä aina mene niin, vaan siinä niin kuin sit täytyy olla katsottuna myöskin, että mitä sopimuksessa lukee, että tavallaan esimerkiksi se, että olisi hyvä aina miettiä se, että suorituksista tai niin kuin toimituksista maksu tapahtuu vasta, kun on saatu se suoritus. Ja sitten vasta maksetaan, jolloin on voitu tarkastaa ja niin edespäin. Et silloin on niin kuin vähän helpompi pidättäytyä omasta suorituksestaan, kun on jo tietoinen siitä, että tämä tavara varmasti tulee. Ja tämä voi tulla esimerkiksi vastaan tilanteessa, jossa ollaan ostamassa jotakin vaikka firmasta, joka meneekin siinä välissä konkurssiin, niin voi olla tilanne, että maksoit jo jostain, mutta sitten et koskaan saa sitä suoritusta. Pakkotoimet on olemassa, eli nämä mahdollisuus esimerkiksi ulosottoon jossain tilanteessa. Tämä on tyypillisesti se esimerkki, että toimitin jotain, enkä saanutkaan maksua, niin siinä kohtaa voi sitten kääntyä sinne ulosoton puoleen. Ja silloin tietysti pitäisi olla jotenkin näyttää, että se laskutusperuste oli olemassa. Ja sitten sopimusrikkomuksesta voi seurata myöskin vahingonkorvausvastuu. Force majeure, eli ylivoimainen este, vapauttaa vahingonkorvausvelvollisuudesta. Ja tämä on sellainen ylivoimainen tapahtuma, joka kerta kaikkiaan niin kuin estää tämän suorituksen tekemisen. Sota, luonnonmullistus, viranomaisen kielto, joka estää häiriöttömän suorituksen. Myös voidaan ajatella esimerkiksi joku tuotantorakennuksen tulipalo on tilanne, jossa tämmöinen force majeure-ehto on voimassa. Ja se vapauttaa myöskin sen osapuolen vahingonkorvausvelvollisuudesta. Ja nyt pitäisi tietysti muistaa, että se esimerkiksi sota ei tarkoita sitä, että vaikka niin meillä Ukrainan sota on aiheuttanut aika paljon häiriöitä meidänkin markkinoille, niin se ei silti ole vielä force majeure-este. Sitten vasta, jos se sota tulisikin tänne Suomen kamaralle, niin siinä kohtaa voidaan päästä siihen tilanteeseen. Sopimuksen pysyvyyttä voidaan varmistaa sopimussakolla, joka tarkoittaa sitä, että sopijaosapuoli velvoittautuu suorittamaan sen tietyn summan, jonkun tietyn summan, jos hänen suorituksensa viivästyy tai on virheellinen. Ja tätä tulisi varsinkin esimerkiksi jossain rakennustyömailla ihan ehdottomasti käyttää, ehkä joissain muissakin tilanteissa. Eli taas niin kuin jotenkin kehotan miettimään sitä, mikä sen sopimuksen tarkoitus on teidän toiminnallenne ja pohtia niin kuin sitä kautta sitä, että mitä sitten tarkalleen ottaen tapahtuu, jos tämä suoritus ei meille tulekaan. Maatiloilla näkee aika paljon aika huonosti laadittuja sopimuksia ja yllättäen usein esimerkiksi tilanteissa, jossa tehdään vaikka aika isojakin investointeja, niin saattaa olla niin, että ne kuitenkin ne sopimukset on vähän vasurilla tehtyjä. Jos taas jälleen kerran mietitään Riku Sippoa ja hänen broilerihalliaan, niin jos mietitään, että hän esimerkiksi on aikataulutettu, että halli on valmis päivänä X ja sitten, että sinne tulee broilerit sisään päivänä Y, mutta sitten onkin niin, että rakentaja syystä tai toisesta niin kuin hänen tekemisensä viivästyy ja silloin päivänä Y se halli ei ole lähimainkaan sen näköinen, että siellä voisi olla ne broilerit sisällä. Niin silloin tavallaan pitäisi sopimuksessa olla ihan selkeä ehto siitä, että miten tämä niin kuin näkyy sitten, kuinka sitä korvataan. Ja pahimmillaan nämä sopimussakot on rakentajille sellaisia, että rakentamisesta ei ole sitten jäänyt enää mitään katetta, että kun se rakentaminen on myöhästynyt oikein paljon, niin sopimussakko on voinut syödä sieltä sen kaiken katteen. Eli tavallaan silloin myöskin se sopimussakko on sellainen, joka kannustaa sopijaosapuolta pitäytymään siinä sopimuksessa, että hän on valmis vähän tekemään kaikkensa sen eteen, että oikeasti se rakennus siellä sitten on pystyssä. Välillä ehkä tämmöisiä sopimuksia tehdessä ollaan vähän hienotunteisia, eikä ihan oikeasti niin kuin ruveta miettimään sitä,
Et mietitään liikaa sitä, että jos tänne asetetaan tämmöisiä ehtoja niin, että mitä siitä seuraa sille toiselle, mutta pitäisi miettiä, että mitä siitä seuraa minulle, jos minä en näitä ehtoja aseta. Me ei ehkä osata tarpeeksi käyttää mielikuvitusta sen suhteen, että mikä kaikki voi mennä pieleen. Ja sitä pitäisi varmaan vähän harjoitella enemmän, että myöskin niin kuin kuunnella vähän niitä vastaavia projekteja tehneiden kokemuksia, että mitä heillä on mennyt pieleen. Ja sitten kun sitä sopimusta laaditaan, niin vähän sitä kautta pohtia sitä, että minkälaisia asioita sopimusta tehdessä pitäisi ottaa huomioon. Sitten jos sopimuksen pysyvyyden varmistamiseksi on toinen on vahingonkorvausvelvollisuus, jossa käytännössä on kyse siitä, että vastapuoli on saatettava asemaan, jossa hän olisi, jos sopimus olisi täytetty. Ja se voi tarkoittaa vaikka hinnanalennusta tai rahakorvausta. Ja tämä, kun tässä mainitaan rikastumiskielto, tarkoittaa sitä, että vahingonkorvaus ei voi olla suurempi. Eli tavallaan se ei voi asettaa sitä osapuolta edullisempaan asemaan kuin mitä olisi tapahtunut sen sopimuksen täyttämällä. Pääsääntöisesti sopimus päättyy kohtaan, kun molemmat osapuolet on täyttäneet velvollisuutensa. Eli esimerkiksi sinä toimitit jotain ja sitten se toinen maksoi, taikka että rakennus on valmis ja pystyssä ja siitä suoriutuneet, aiheutuneet laskut on maksettu. Määräaikainen sopimus päättyy, kun määräaika päättyy, ja toistaiseksi voimassa oleva sopimus päättyy irtisanomiseen. Ja se irtisanominen voidaan sopia hyvin tarkkarajaisesti, taikka sitten vähän siihen tyyliin, että noudatetaan kohtuullista irtisanomisaikaa, ja taas kannattaisi tarkkaan miettiä, että mitä se kohtuullinen tarkoittaa, ja jos kerran niin kuin ajatellaan, että siitä on joku näkemys, mikä on se kohtuullinen irtisanomisaika, niin että sen voisi yhtä hyvin myöskin kirjoittaa siihen sopimukseen, koska tavallaan se tarkkarajaisuus aina niin kuin tuo siihen myöskin selkeyttä. Siitä voi tulla pientä vääntöä sitten siinä irtisanomistilanteessa, että mikä se kohtuullinen on. Ja sitten myöskin kannattaa miettiä taas vähän käyttää mielikuvitusta siinä, että jos se on kovin pitkä se irtisanomisaika, niin mitä siitä voi seurata? Kuinka kauan minun edelleenkin pitää tuottaa sitä maitoa tai lihaa tai niitä broilereita tai mitä ikinä onkaan, jos minä nyt päätän sen irtisanoa? Voiko se irtisanomisaika olla niin pitkä, että sitten esimerkiksi niin kun, jos sopimus joudutaan irtisanoon taloudellisista syistä, niin että sitten siellä ne, niin kun ne syyt ehtii jo ajaa mut tosi koviin vaikeuksiin. No sitten sopimuksen saa purkaa ainoastaan, jos se on sen sopimusrikkomus on olennainen. Eli tässä taas päästään siihen, että ensisijaisesti reklamaatio ja mahdollisuus korjata asia, taikka sitten, jos se asia ei ole korjattavissa, niin vasta sitten se purkaminen. Se on yksipuolinen oikeustoimi ja vapauttaa molemmat sopimuksista useimmiten ilman irtisanomisaikaa. Ja silloin tehdyt suoritukset on palautettava. Ja tässä sitten voi syntyä myös mielenkiintoisia tilanteita, että jos siellä vaikka on sitten joku puolivalmis rakennus siellä tontilla, niin mitä palautetaan ja miten. Tästä syystä myös tämä oikeus vahingonkorvaukseen on olemassa, että aina ei ehkä ole enää mahdollista palauttaa asiaa, joka siinä puretun sopimuksen niin kuin nojalla on jo toimitettu. Esimerkiksi rehu on jo syöty taikka niin edespäin. Silloin on toki niin kuin pakko maksaa ne suoritukset, jotka on, mutta että sit jos ajatellaan, että siellä esimerkiksi olikin huonolaatuista rehua ja sitä on jo syötetty, niin nämä tilanteet on sitten erityyppisiä. Ja se vahingonkorvaus voi siinä kohtaa astua voimaan sitten siitä syystä, että se ei toimitettu tuote ei ollutkaan sellaista kuin oli sovittu ja siitä on aiheutunut vahinkoa. Jos sopimuksen ehto on kohtuuton tai sen soveltaminen johtaisi kohtuuttomaan lopputulokseen, sitä voidaan sovitella tai se voidaan jättää huomioon ottamatta. Ja tässä nyt taas, jos mietitään tätä, että esimerkiksi tätä maatalouden kustannuskriisiä,
niin se, että tuotantopanosten hinnat on noussut vahvasti, ei välttämättä vielä sinällään ole sellainen asia, joka johtaisi suorastaan tähän, tai jota voitaisiin ajatella sopimusoikeudessa tämmöisenä kohtuuttomuutena. Eli toiselle huonoksi käynyt sopimus ei välttämättä ole sinällään vielä peruste sovittelulle. Mutta sitten taas vähän päästään siinä, että mitä on ne osapuolen asema ja olosuhteet. Ja käytännössä näissä tilanteissa useimmiten kyllä neuvottelemalla sopimuksesta joko päästään eroon tai sitä kohtuullistetaan. Eli ei myöskään pidä liikaa ajatella niin, että no, että mulla on nyt tämmöinen sopimus ja pakko on tehdä, vaikka konkurssi häämöttää, vaan kyllä ilman muuta on järkevää käynnistää neuvottelut sinne sopijaosapuoleen päin, että mitä me tälle asialle voidaan tehdä. Syynä sovittelulle voi olla esimerkiksi hinnankorotus tai virheen esiintyminen. Eli ajatuksena niin, että sopimusneuvottelut pitäisi aina tehdä kunnolla, mieluiten jo silloin etukäteen, koska käytännössä mitä selkeämpi, yksiselitteisempi ja yksityiskohtaisempi se sopimus on, sen vähemmän siinä on tulkinnanvaraa. Ja kun asiat on kaikin puolin vielä hyvin, on hirveän paljon helpompi neuvotella niistä ehdoista, mutta sitten aina pitää myöskin niin kuin ajatella asia niin, että kannattaa myöskin käynnistää ne neuvottelut sinne sopijaosapuoleen, jos alkaa näyttää siltä, että tämä sopimus rupeaa muodostumaan niin kohtuuttomaksi, että se esimerkiksi jo asettaa mun oman yritystoimintani suureen riskiin. Siinä on syytä käyttää tosi paljon mielikuvitusta, että mitä on ne oman toiminnan kannalta kriittiset sopimusehdot. Et varmaan tämä aika on aika monelle tuonut vastaan sen, että ei tullut edes mieleen, että näinkin voisi käydä. Ja sitä nyt tässä yhteiskunnassa näkee aika paljon, että tavallaan niin kuin tähän asti on aina ajateltu, että jos meillä emme ole omavaraisia jonkun asian suhteen, niin kyllä sitä maailmalta saa. Ja tässä kohtaa nyt ensimmäisen kerran tulee vastaan, välttämättä ei saakaan, ja se tulee vähän yllätyksenä. Aikanaan tässä meillä oli sellainen varautumiskoulutuskierros Pirkanmaalla, niin kyllä senkin pohjalta muodostui vähän sellainen käsitys, että tässä yhteiskunnassa aika monissa asioissa on tuudittauduttu vähän semmoisen katteettomankin turvallisuuden tunteen varaan. Ja olisi ihan hyvä oikeasti niin kuin miettiä myös niitä pahimpia skenaarioita sen takia, että ei sitten niin kuin siinä tilanteessa, kun muutenkin on kriisi päällä, niin sitten sopimusehdot vielä lisää sitä. No sitten nämä muotovaatimukset, esimerkiksi joku kiinteistön kauppasopimus tai avioehtosopimus on sellaisia, joissa on selkeät muotovaatimukset. Ja ne tulee sitten kiinteistön kaupassa maakaaresta ja avioehtosopimuksessa niin no niin, nyt piti sanoa, mikä sen lain nimi on, mutta unohdin. Enpä sano. Tulee joskus. Eli lyhyt yhteenveto. Länsimaissa on yleisesti hyväksyttyä sopimusvapauden periaate, ja koska sopimusvapaus on olemassa, niin se tarkoittaa myös sitä, että sitten niin kuin siitä muodostuu se sopimuksen sitovuus. Koska sä olet ollut vapaa tekemään sen, niin sitten ajatellaan, että silloin on myös velvollisuus siinä pysyä. Yrityksiä pidetään sopimusoikeudessa yleisesti tasavertaisina ihan koosta riippumatta. Kuluttajan suoja koskee vain kuluttajaa, jonka katsotaan olevan alisteisessa asemassa. Ja tämähän on sitten välillä vähän semmoinen erikoinen tilanne, että esimerkiksi sinä vaikka jonain lumiurakoitsijana voit olla niin kuin sopimusoikeuden osaamisensa suhteen kohtuullisen tavallinen pulliainen, mutta sitten se yksityinen kuluttaja, jonka pihaa käy tauraamassa, onkin vaikka sopimusoikeuden professori, ja silti samaan aikaan niin kuin sinä olet se yrittäjä ja se kuluttaja on niin sanotusti heikommassa asemassa. Sitten kirjallisen sopimuksen välttämättömyyttä en lakkaa alleviivaamasta, koska niitä tulee kuitenkin vastaan vähän väliä, että sopimus on tehty vähän epämääräisesti
ja suullisesti ja sitten jälkikäteen sen toteen näyttäminen on aika vaikeaa, että mitä tarkalleen ottaen sovittiin. Kun välillä on kirjallistenkin sopimusten suhteen vähän vaikeaa tarkalleen ottaen siitä päätellä, että mitä tässä nyt olikaan sovittu. Ja sen takia sen sopimuksen sisältöön kannattaa oikeasti perehtyä. Ja jos tulee erimielisyyksiä, niin aina neuvottelemalla ja mieluiten, koska oikeusteitse nämä on yleensä aika kalliita tapauksia. Mutta että ei kannata kauhean paljon niin kuin valittaa siitä, jos se sopimusehto on itselle kohtuuton, jos ei edes yrittänyt neuvotella. Eli tavallaan tämäkin on asia, johon olen törmännyt, että jäädään vaan nuoleen niitä haavoja ja olemaan pahoillaan, mutta ei olla edes käynnistetty sitä neuvottelua sinne sopijaosapuoleen päin. No sitten muutama sana perhe- ja perintöoikeudesta. Niin kuin sanottu, niin kuin on päivän aiheet, niin tunti on vähän lyhyt aika. Näiden tarkoitus on turvata asioiden sujuvuutta, jos jotain ikävää sattuu. Eli ajatuksena, että taas käytettäisiin vähän mielikuvitusta ja mietittäisiin, että mitä mä sitten oikeasti haluan, jos jotakin tapahtuu, koska aina jälkikäteen ne järjestelyt on haastavampia ja monimutkaisempia. Tarkoitus voi olla turvata tilanpidon jatkumista. Tarkoitus voi olla turvata omaisuuden säilymistä, taloudellista vakautta. Mutta ajatus on se, että asiat hoidettaisiin ajoissa kuntoon, koska niistä on tosi paljon helpompi sopia, kun kaikki on hyvin. Ja sitten on hyvä miettiä sitä, että mikä on se päämäärä, mihin pyritään. Koska jokainen sopimustilanne on yksilöllinen, jokainen testamentti on yksilöllinen, jokainen avioehto on yksilöllinen sen takia, että ne olosuhteet on yksilöllisiä. Ja mitä paremmin ne sanamuodot kuvaa sitä tahtoa, niin sen paremmin sitten niin kun sitä jälkikäteen voidaan noudattaa, kun sinne ei jää sitä tulkinnanvaraisuutta. Ja olisi hirveän tärkeää käyttää asiantuntijaa, kun tehdään tämmöisiä sopimuksia, koska se, että ne yksilölliset tekijät muodostaa siihen aina semmoisen summan, joka voi sitten, niin kun niitä asioita värkätään, niin sieltä voi sitten lopulta yhtäkkiä niin kun sanamuotojen takia esimerkiksi lopputulos ollakin erilainen kuin ajateltiin. Ja myös se, että sitten pitää tarkistaa se, että se on lainmukainen se sopimus. Joskus voi olla kiellettyjä ehtoja, esimerkiksi se, että jossain kiinteistön kaupassa kielletty ehto on etuosto-oikeuden pidättäminen. Ja se voi samalla lailla koskea myös tilannetta, että tehdään esimerkiksi niin kuin kuoleman jälkeen perinnön jaossa tehdään niin kuin omaisuuden ositusta ja sitten siihen lisätään joku ehto, että sisaruksilla esimerkiksi on etuosto-oikeus maatilaan, niin tämmöinen on kielletty ehto, koska se on kielletty ehto maakaaren mukaan. Tai sopimuksessa voi olla niin kuin, syrjiviä ehtoja, tai testamentissa esimerkiksi voi olla niin kuin, se ei saisi olla syrjivä, eli esimerkiksi rintaperillisten oikeutta lakiosaan ei kovin niin kuin, hepposin perustein voida laittaa tai niin kuin syrjäyttää, että rintaperillisillä on oikeus lakiosaan ja sen oikeuden voi niin kuin sulkea pois vaan tilanteessa, jossa se rintaperillinen on aiheuttanut jotain niin kuin erityistä murhetta taikka vahinkoa tälle testaattorille. Sitten on hyvä myöskin miettiä ja tarkistaa sitä, että sopimus ei johda tarkoitettua kalliimpaan lopputulokseen, koska niinkin joskus voi käydä. Edunvalvontavaltuutus on etukäteen tehty valtuutus, joka otetaan käyttöön, kun valtuuttaja tulee kykenemättömäksi hoitamaan omia asioitaan. Ja se vahvistetaan maistraatissa sitten, kun se tarve on ajankohtainen ja lääkärin todistus tarvitaan siihen. Eli lääkärin todistus, jossa lausutaan juuri tämä, että valtuuttaja oli tullut kykenemättömäksi hoitamaan omia asioita. Eli käytännössä siitä hetkestä, kun se valtuutus tehdään, siihen hetkeen, kun se otetaan käyttöön, voi kulua vuosia.
Ja sen takia, jos sellainen on olemassa siellä pöytälaatikossa jo, niin on syytä aina välillä vähän tarkistaa, että onko se edelleenkin sellainen kuin minä haluan sen olevan. Tässä on näitä edunvalvontavaltuutuksen muotovaatimuksia ja muita vaatimuksia laillisuudesta. Valtuuttajan on oltava täysikäinen ja oikeustoimikelpoinen. Sillä on valtuutetulta on oltava suostumus, eli en voi järjestää ylläriä jollekin serkulleni, että tein sille valtuutuksen enkä kysynyt. Sen on oltava luonnollinen henkilö, eli se ei voi olla esimerkiksi asianajotoimisto se ja tämä, vaan sen pitää olla sitten nimetty ihminen. Sitten jos on esteellisyyskysymyksiä, niin siellä tarvitaan sitten, tarvii miettiä myöskin varavaltuutettu, toissijainen valtuutettu, tai itse asiassa aina ne on mietittävä, koska niitä esteellisyyskysymyksiä ei voida aina etukäteen tarkalleen tietää. Eli niiden tilanteiden varalta, että se varsinainen valtuutettu onkin esimerkiksi eturistiriidassa sen valtuuttajan kanssa, pitää olla siellä toissijainen valtuutettu. Se on määrämuotoinen ja se määrämuotoisuus tulee täältä laista edunvalvontavaltuutuksesta. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä pitää olla kaksi esteetöntä todistajaa. Ja että heidän todistajansa, no joo, itse asiassa tämä tulee seuraavalla kalvolla, mutta valtuutus voidaan antaa omaisuutta ja taloutta koskeviin asioihin, henkilöä koskeviin asioihin tai koskemaan määrättyä oikeustointa, määrättyä omaisuutta tai määrättyä asiaa. Esimerkiksi vaan jotain perinnönjakotilaisuutta tai vaan jotakin jonkun kiinteistön myymistä tai niin edespäin. Muotovaatimus, juu, se on tehtävä kirjallisesti, allekirjoitettava kahden samanaikaisesti läsnä olevan todistajan läsnä ollessa. Ja todistajat todistavat allekirjoituksessaan sen, että olet itse allekirjoittanut sen valtakirjan. Ja heidän pitää tietää, että se valtakirja on edunvalvontavaltuutus, mutta heidän ei tarvitse tietää, mitä sinne kirjoitettiin. Valtakirjasta täytyy käydä irti se ilmi se valtuuttamistarkoitus ja ne asiat, joissa valtuutettu oikeutetaan edustamaan valtuuttajaa, sekä valtuuttaja että valtuutettu. Ja määräys, se pitää tarkalleen ottaen lukea siinä näin, että valtuutus tulee voimaan siinä tapauksessa, että minä valtuuttajana tulen sairauden, henkisen toiminnan häiriintymisen, heikentyneen terveydentilan tai muun vastaavan syyn vuoksi kykenemättömäksi hoitamaan asioita. Ja sisällöstä se on mahdollista tehdä varsin vapaasti, kun se tehdään etukäteen. Sitten pitää muistaa, että se ei saa olla peitelty testamentti, eli niin kuin valtuuttaja ei voi valtuuttaa niin, että se edunvalvoja saisi esimerkiksi käyttää omaisuutta omiin tarkoituksiinsa, vaan se pitää tehdä aina valtuuttajan omaa etua ajatellen. Sinne voi kirjoittaa, että saa antaa normaaleja lahjoja. Ja sitten sinne voidaan kirjoittaa tämmöisiä oikeustoimia, joihin yleensä tarvittaisiin maistraatin lupa. Esimerkiksi holhoustoimilain mukaisesti tarvitaan maistraatin lupa. Eli esimerkiksi että valtuutetulla on lupa tehdä puukauppaa tai että hänellä on lupa tehdä maavuokrasopimuksia tai että hänellä on lupa vuokrata soranotto-oikeus, lupa myydä joku kiinteistö, jos en enää tarvitse sitä. Esimerkiksi voi vaikka olla niin, että on oikeus myydä kesämökkini tai on oikeus lahjoittaa kesämökkini jälkeläisilleni, jos en itse sitä enää tarvitse tai joku muuten tapainen. Ja sitten siihen voidaan kirjoittaa, että valtuutetulla ei ole velvollisuutta tehdä vuositilityksiä maistraattiin, eli ei niin kuin tavallaan maistraatilta otetaan ikään kuin pois tämä mahdollisuus seurata tämän valtuutetun toimintaa. Mutta maistraatti siitä huolimatta voi antaa sen sit lopulta sen edunvalvontaoikeuden tavalla, että se vuositilitys sinne kuitenkin vaaditaan. Sitten sitä täytyy taas miettiä omalta kohdalta, että ei kannata kopioida naapurin edunvalvontavaltuutusta, vaan miettiä sitä, että mitä juuri minä haluan, että se sisältää ja mitä se ei sisällä. Esimerkiksi just näihin kiinteistökauppoihin liittyen tai johonkin asunto-osakkeen myymiseen liittyen, että mitä saa myydä, mitä ei saa myydä ja niin edespäin. Ja niin kuin sanoin, niin se kannattaisi esimerkiksi 5 vuoden välein tarkistaa, että sisältö vastaa edelleen sitä, mitä ajattelin. Taikka jos tulee joku iso elämäntilanteen muutos, on esimerkiksi
valtuuttanut puolisonsa joihinkin asioihin ja sitten tuleekin avioero, niin kyllä silloin on todellakin syytä miettiä myöskin edunvalvontavaltuutuksen sisältöä. Sitten se olisi hyvä antaa sille valtuutetulle tai kertoa hänelle, mistä se löytyy. Ja läheisille olisi syytä kertoa, kenet on valtuuttanut ja mitä se valtuutus sisältää, koska se voi olla varsin kiusallinen tilanne sille valtuutetulle, jos hän toimii sen valtuutuksen mukaan ja sitten läheiset onkin ihan huulipyöreinä, että kuinka ihmeessä se niin myi ton kesämökin, vaikka niin eihän me nyt semmoista missään, että mehän oltaisiin niin kuin haluttu, että se säilyy perintönä. Maistraatin ja Muistiliiton sivulta löytyy paljon hyödyllistä tietoa ja Muistiliiton sivulta varsinkin niin oikein hyvä opas edunvalvontavaltuutuksen tekemisestä. Sitten avioehdosta. Kirjallinen päivätty ja allekirjoitettu kaksi esteetöntä todistajaa. Rekisteröitävä maistraatiin. Se voidaan tehdä ennen avioliiton solmimista tai sen aikana. Ja tässä hyvä muistaa, että ei sitten enää, jos avioeropaperit jo jätettiin sisään. Ja avio-oikeus voidaan sulkea pois kokonaan tai osittain, ja sitä voidaan sitten myöskin muuttaa, jos se on tehty yhdenlainen, mutta olosuhteet muuttuu oleellisesti, niin siinä kohtaa tietysti on järkevääkin miettiä sitä sen muuttamista. Ja se voidaan tehdä vain eron varalta. Eli tilanteessa, että avio-oikeutta ei ole, jos liitto päättyy eroon, mutta sitten se on, jos liitto päättyy toisen kuolemaan. Ja tällä on sikäli merkitystä, että perintöverossa verotuksessa sillä on ihan merkittävä ero, kun jos se omaisuus saadaan osituksena, eli kuollut onkin se varakkaampi puoliso, ja hän saa sieltä, toinen puoliso saa, jäljelle jäänyt puoliso saa osituksessa häneltä niin kuin sen avio-oikeutensa verran varallisuutta, niin siitä ei makseta perintöveroa. Mutta jos olisi täysin kaiken kattava poissulkeva avioehto ja sitten testamentilla tehty tämä samainen oikeustoimi, niin testamentilta saadusta omaisuudesta maksetaankin perintövero. Ja taas se, että ne reilut ehdot ei ole mitkään sellaiset, joita minä tai kukaan mukaan asiantuntija ulkopuolelta kertoo, vaan sitä pitää miettiä itse. Siinä voi olla ihan tämmöisiä, että esimerkiksi jos on toinen saanut jo jonkun mittavan perinnön ennen avioliiton solmimista, mutta toiselle sellainen on vasta joskus tulossa, niin tämä on asia, johon niin kuin voidaan ottaa jotenkin niin kuin sen niin kuin huomioinen esimerkiksi, että esimerkiksi se peritty omaisuus laitetaan niin kuin avioehdon piiriin, mutta sitten sellaiset, joihin niin kuin molemmat tekee töitä, niin sitten ei olekaan. Avioehtoa voidaan myöskin sovitella, jos se on kohtuuton, mutta se ei ole hirveän yleistä. Ja käytännössä se sovittelu olisi hyvä sitten tapahtua mieluummin sopimalla, koska oikeusteitse taas, niin siellä se on hyvin harvinaista, että niitä kauheasti soviteltaisiin. Mutta se sovittelu voi se tarkoittaa sitä, että voidaan niin kuin tehdä toisen tyyppinen omaisuuden erottelu, jos se avioehto oli. Esimerkiksi toinen on tehnyt paljon töitä toisen tilalle ja sen hänen omaisuutensa kartuttamiseksi. Ja se on oikeasti myöskin karttunut se omaisuus. Niin tämmöisessä tilanteessa se sovittelu voi olla. No, se miksi avioehto, niin tässä niin kuin lyhyesti. Eli jos tulee avioero ja avioehtoa ei ollut, niin ensin erotellaan pois semmoinen omaisuus, jota avio-oikeus ei koske. Esimerkiksi testamenttisaannot, joihin sisältyy ehto, että avio-oikeutta ei ole. Vanhemmat on voineet tehdä sellaisen testamentin, että siinä lukee, että lasten puolisoilla ei ole avio-oikeutta testamentilla saatuun omaisuutta. Silloin niin kuin tavallaan se automaattisesti sulkeutuu siitä avio-oikeuden alta pois. Sitten luetteloidaan kummankin avio-oikeuden alaiset varat ja velat avioeropäivän tilanteen mukaan, ja niiden erotus on se ositettavan omaisuuden arvo, ja se lasketaan yhteen ja jaetaan kahdella. Jos toinen joutuu luovuttamaan tasinkoa, hän saa itse päättää, mitä omaisuuden lajia se tasinko on, ja sitten tästä voidaan myöskin sopia muuta, eli sitä ei ole pakko jakaa tasan kahdella. Vaan esimerkiksi just tilanteessa, jossa siellä maatila toisella, taikka maatila olisi jäämässä toiselle, niin sen maatilan reaalinen arvo voi olla korkeampi kuin sitten mahdollisesti niiden muiden varojen,
mutta silti niin kun, jos yhdessä todetaan, että silti sen maatilan säilymisen kannalta tämä on järkevää ja näin me haluamme tehdä, niin se on ok, eikä tule veroseuraamusta. Sitten kun jos omaisuutta siirtyy tasinkona, niin jos sen lunastamiseen joudutaan käyttämään ulkopuolisia varoja, niin se on varainsiirtoveron alaista. Mutta jos esimerkiksi yhteisen velan vastattavaksi ottaminen ei ole ulkopuolisten varojen käyttämistä, ja se ei silloin tätä varainsiirtoverovelvollisuutta laukaisi. Ja osituskirja pitäisi aina tehdä niin, että siinä tekee asiantuntija juuri tällaisten asioiden niin kuin ehkäisemiseksi, että se on niin mietitty kunnolla. Ja sitä voidaan, kuten sanoin, sovitella, jos se lopputulos on kohtuuton. Esimerkiksi joku avioliiton kesto tai se, että toinen sai just ison testamenttisaannon ja siinä kohtaa sit seuraavana päivänä puoliso vie eropaperit, niin sit voidaan niin kuin todeta, että se olisi kohtuutonta, että se testamenttisaanto siirtyisi siinä osituksessa. No, jos avioehto on, niin silloin ei ositeta, vaan erotellaan se omaisuus, jota avioehto koskee. Yhdessä hankittu omaisuus on sitten sitä, joka ositetaan, eli molempien nimissä oleva. Ja avioeron osituksen voi tehdä myöskin jo siinä kohtaa, kun avioerohakemus on jätetty maistraatiin. Erimieliset mielellään ratkaista ulkopuolisen sovittelijan kanssa, mutta käräjäoikeudesta voidaan myöskin hakea pesänjakaja, joka ensisijaisesti hänkin hakee sovintoratkaisua, mutta jos sitä ei saada, niin käräjäoikeus ratkaisee pesänjakajan esityksestä. Ja erityisen tärkeää olisi se, että kun on se ositusasiakirja tehty, niin se pitää säilyttää, koska sitä saatetaan tarvita myöhemmin. Esimerkiksi tilanteessa, että päätyykin myymään sen tilan tai osan siitä. Ei tarvitse edes myydä sitä asuinrakennusta, vaan vaikka vähän metsää, siis niin kuin ihan maapohjineen, kiinteistökauppa, niin siellä voidaan kysyä entisen puolison suostumusta siihen kaupan tekoon. Ja siinä kohtaa se ositusasiakirja, jossa todetaan, että on ositus tehty, niin kumoo tämän suostumustarpeen. Sitten me ollaan jo yliajalla. Puhunko testamentista nopeasti? Joo. Testamentti on siis myöskin määrämuotoinen asiakirja ja se on erityisen tärkeä verosuunnittelun väline, jolloin taas on hyvin tärkeää miettiä, mitä siinä lukee ja mitä se käytännössä sitten tarkoittaa sen verotuksen kannalta. Ja mitä selkeämmät sanamuodot, niin sen parempi, koska taas se pitäisi saada sellaiseksi, että ei tule tulkinnanvaraisuutta siitä, että tarkoittiko se testaattori sitä, mitä tässä lukee. Eli se, että se niin kuin perustellusti tiedettäisiin, että tätä hän tarkoitti. Ja tässä taas tarkastetaan ja päivitetään ajoittain. Ja äsken mainitsin siitä, että testamentilla voi sulkea rintaperillisten puolisoiden avio-oikeuden pois testamenttisannon osalta. Ja on ihan suositeltavaa tämä laittaa. Testamentin saa tehdä täysi-ikäinen ja oikeustoimikelpoinen ja 15 vuotta täyttänyt siitä omaisuudesta, jota hänellä on oikeus hallita tai jos hän on ollut avioliitossa. Näitä ei taida nykypäivänä juurikaan olla. Mutta eli siis jos 15-vuotias on esimerkiksi perinnyt jotain omaisuutta tai hän on tienannut jo itse jotain omaisuutta, niin siitä hän saa tehdä itse testamentin. Jälleen muotovaatimukset. Kirjallinen, kahden todistajan läsnä ollessa allekirjoitettava. Ja poikkeustapauksissa, esimerkiksi jos sairaus estää tekemästä kirjallisesti, niin se voi tehdä suullisesti. Siinä pitää löytyä henkilötiedot, päiväys, ammatti ja asuinpaikka. Ja kaksi yhtä aikaa läsnä olevaa todistajaa. Todistajat ei saa olla alle 15-vuotiaita, lähisukulaisia, puolisoita eikä kukaan testamentin saaja. Mulla taisi olla nämä mun entiset työkaverit, jotka mun testamenttini on todistanut.
todistavat, että allekirjoitus on testaattorin oma ja testamentti testaattorin itse omasta tahdostaan tekemä, eli että sitä ei ole esimerkiksi pakotettu tai kiristetty, ja näitä yllättäen aina välillä tulee, ihan voimme Iltalehdistä lukea, että jälkeläiset epäilee, että kun onkin muutettu viime hetkellä testamenttia, niin onko tämä nyt sellainen, joka oikeasti oli sen testaattorin omaa tahtoa vastaava, vai onko häntä jotenkin epäasiallisesti suostuteltu sitä tekemään. Ja jälleen kerran todistajien pitää tietää, että he todistavat testamenttia, mutta sisällöstä ei tarvitse kertoa. Ja todistajien allekirjoitusten lisäksi siinä on heidän henkilötiedot, ammatit, asuinpaikat ja testamentin tekopaikka ja aika. Sitten siihen merkitään tämmöinen myöskin, että todistajien käsitys testaattorin oikeustoimikelpoisuudesta. Eli siinä lukee, että vaikka nyt Maija Piispa, jonka me henkilökohtaisesti tunnemme ja joka on käsityksemme mukaan testamentin tekohetkellä oikeustoimikelpoinen, niin tämän tyyppinen lause. Ja jos testamenttiin on laitettu jonkinlainen lupaus olla peruuttamatta testamenttia, niin se ei ole pätevä. Eli aina on oikeus muuttaa testamentti ja peruuttaa se tai lisätä siihen jotakin, mutta samat muotovaatimukset pitää täyttää. Ja sen takia on myöskin tärkeää ehkä kirjoittaa siinä muutetussa testamentissa, että tämä testamentti peruuttaa silloin ja silloin tehdyn testamentin ja sen sijaan lausun tätä ja tätä. Sitten pieniä asioita, jotka on syytä muistaa. Lakiosa on yleensä aina. Sitten jos tehdään täysi omistusoikeustestamentti, niin silloin esimerkiksi saa testamentata eteenpäin, ellei ole määrätty toissijaista saajaa. Ja tämä on taas hyvä muistaa, että esimerkiksi sinne voi sinne lapsinen kohdalle laittaa sitten esimerkiksi niin, että mikäli lapsi on kuollut ennen minua, niin sitten hänen sijastaan kuka sitten onkin. Rajoitettu omistusoikeustestamentti voi olla sellainen, että on täysomistusoikeus elinaja ja sen jälkeen omaisuus palautuu rintaperilliselle. Esimerkiksi leskien puolisoiden välillä tehdään usein tämmöistä. Ja toiveena sinne voi sitten yleensä vielä laitetaan, että lakiosaa, että rintaperilliset eivät vaatisi lakiosaa sen lesken elinaikana. Ja perintöverotus menee omaisuuden ensisijaiselle saajalle, eli tässä kohtaa tälle, joka tämän omistusoikeustestamentin saajana siinä on. Esimerkiksi kun halutaan turvata yritystoiminta, niin tämä on ihan käyttökelpoinen. Jos siellä on esimerkiksi alaikäisiä lapsia, niin silloin tämä nimenomaan tämä ajatus, täysomistusoikeus elinajan ja omaisuus palautuu rintaperilliselle ja toiveena, että lakiosaa ei vaadita, jos ne lapset on vielä vaikka hyvinkin pieniä. Koska sitten taas niin kuin esimerkiksi käyttö- tai hallintaoikeustestamentti voi laukaista tilanteen, että siinä on sitten edunvalvonta aika vahvasti mukana niiden alaikäisten lasten osalta. Ja käyttö- ja hallintaoikeustestamentti tarkoittaa sitä, että oikeus on vain omaisuuden tuottoon ja sillä ei voida loukata rintaperillisten lakiosaoikeutta ja perintövero menee varsinaiselle perijälle. Hallintaoikeudesta saa huojennusta. Ja nämä voi olla hankalia tilanteita, jos siellä on täys hallintaoikeus vaikka koko maatilaan puolisolle, mutta lasten pitäisikin maksaa perintöveroa. Niin mistäpä se raha keksitään? Ja tämä on eri asia kuin se, että leskellä on oikeus jättää puolisoiden yhteinen asunto omaan käyttöön. Perintöverotus, juu. Niin tästä sen, mä olen näin kirjoittanut kahteen kertaan jostakin syystä, että perintöveroisuus menee omaisuuden saajana. Sitten tämä, joka on hyvä muistaa, että kun jos siellä on tämmöinen hallintaoikeus testamentilla, niin jos siellä sattuukin niin kun se myöskin se varsinainen omistaja asumaan siinä samassa talossa, niin tämä hallintaoikeus kumoo luovutusvoittoveropykälän niin kuin vapautumisen, eli vaikka tämä varsinainen omistaja olisi itsekin asunut siellä omistusaikanaan yli 2 vuotta, niin hallintaoikeuden vuoksi hän ei ole oikeutettu myymään ilman luovutusvoittoveroa, jos tulisi tilanne, että se asunto sitten jouduttaisikin myymään. Sitten miksi näitä pitää miettiä, niin kaikki se, miten se vaikuttaa verotukseen, miten se vaikuttaa sen tilanpidon kannalta tarpeellisiin oikeustoimiin,
miten se vaikuttaa siihen mahdollisuuteen muuttaa näitä keskinäisiä oikeussuhteita, että voidaanko esimerkiksi tehdä sitten sukupolvenvaihdos, kun ne lapset sieltä tulikin isoiksi, miten tilan myymiseen, ja sitten myöskin tämä, että miten maistraatti suhteutuu tähän alaikäisten edunvalvontakysymykseen. Maistraatti voi esimerkiksi siitä huolimatta, että siellä on se vaatimus tai toive, että tätä lakiosaa ei vaadita, niin maistraatti voi sen alaikäisten puolesta silti vaatia. Kaikkia tämmöisiä asioita on syytä vähän miettiä etukäteen, ja näissä taas on se tilanne, että näitähän ei tehdä sen takia, että kaikki olisi mukavaa aina, vaan sen takia, että aina välillä meistä joku niitä kriisejä kohtaa. Sitten kun SPV:tä tehdään, niin siinä kohtaa myös nämä paperiasiat kuntoon. Ja asia, jota mä niin kuin aina myöskin haluan alleviivata, on se, että kun niin kuin mietitään näitä omaisuusasioita, niin sitten olisi hyvä myöskin miettiä inhimillisyyttä ja sitä, että mikä on kohtuullista. Ja myös se, että asioista puhuttaisiin ääneen niin, että ne asiat ei tule yllätyksenä jollekin osapuolelle. Koska nämä yllättävät tilanteet myöskin helposti laukaisee näitä tämmöisiä sisarus- ja sukuriitoja, jotka voitaisiin välttää sillä, että asioista puhutaan ääneen. Ja nyt mä lopetan sitten tähän. Kiitos. Noin. Siitä tuli Maijalla aika tuhti, mutta tiivis paketti. Monologi, joo. Hyvä monologi, mutta tärkeitä asiaa. Voidaan ottaa, jos sinulla nyt on vielä joltain herännyt kysymyksiä, niin tähän väliin. Ja mehän nyt joka tapauksessa Maijan kanssa jatketaan sitten tuossa lounaan jälkeen. Saat tänne sitten niin Rikusipon kanssa käydä sitten seuraavaa asiaa lävitse. Ja voit silloinkin vastata sitten vielä kysymyksiin. Me mentiin pikkasen yliajalle, mutta tehdään sillä tavalla, että ne, jotta kerkeätte sitten lounastunnilla käymään ja syömään hyvin, niin muutetaan niin, että aloitetaan sitten tuossa tasan 12 sitten ne Maijan ja Rikusipon osilta, eli tasan kello 12. Alkuperäisessä ohjelmassa oli varttia vaille, mutta otetaan sen verran, niin kerätään kaikki sitten syömään. Eli me tullaan takaisin linjoille kello 12. Jatketaan sitten.